Hyvät ihmiset, ensiksi minä vastaan täällä rautatiekasarmilla minulle moneen tekemään kysymykseen, että miksi minulle näyttää aina olevan kiire. Eihän kirjailija tee kuin yhden kirjan vuodessa, vaikka minä tein kyllä joskus moniakin, kun niistä sai rahaa. Minä olin seurakunnan lukkari niin kauan kuin lauluääntä riitti ja tarkasti ottaa vielä senkin jälkeen, koska eläkevuosia ei ollut silloin tiedossa. Sitten minä olen talonpoika, viljelen leipävärkkejä ja ammattiini kuuluivat myös välskärin taidot. Tiedättehän te, mikä se välskäri on. Tee myös muita töitä, niin kuin päätetään. Se on niin, että kirkkoon noustaan minun tekemien, urakalla tekemien kiviportaiden kautta. Se päätettiin kuntakokouksessa, kun kuntakokous teki päätöksiä seurakunnankin puolesta. Ennen oli ollut toisapäin. Ja joku saattaa soittaa minun tekemillä urkuharmonillakin. Ja monet kirjat minun on kirjoittanut itse tekemäni kirjoituspöydän päällä. Minä olen ollut sivutoiminen asiaajaja. Säätyvaltiopäivät ovat takana jo viime vuosisadan puolelta. Ja samoin kuntakokouksen esimiehen hommat, joita oli 14 vuotta. Silloin kunnankirjurin tärkein tehtävä oli vastata veron kannosta ja jäi sinne aikaa muuhunkin. Ja aikaa ottivat kotityötkin, kun on ollut kaikkiaan 12 lasta ja 2 akkaa. Että siksi tämmöinen puhuminen on niin kuin keskustellut samaa aikaa monien ihmisten kanssa. Vaikka kyllä se joskus huomaa, että ei aina tule ymmärretyksi oikein. Mutta pitää puhua niin, että kuulijat se ymmärtää. Kyllä minua säätyvaltiopäivälläkin kuunneltiin. Joskus kun minä puhuin, niin lähellä joku sanoi, että on hiljaa, kun päivärintä puhuu. Se panee semmoinen asia miettimään sitä, että mitä sanoo ja suustansa ulos päästää. Mutta ei aina ole ymmärretty. Se oli tämmöinen ulkoilman juhla, kun J.V. Snellman täytti 75 vuotta 1881. Ja pohjalainen ylioppilaskunta oli antanut rahaa siihen juhlan järjestämiseen sillä eholla, että päivärintä pääsee puhumaan. Sitten minä puhun teille semmoisia oikaisen, että väärinkäsityksiä, joita minusta on aina luultu, niin kuin tietysti vähän kaikistakin ihmisistä. En minä ole tuomassa tänne Suomeen uusia säätyjä, kun on vaatinut, että ihmisiä pitää opettaa enemmän kuin nyt. Kun kouluja on saatu perustetuksi, niin sinne pitää myös mennä syksyllä. Vaikka kotona olisi ylemmäärin puintitöitä ja myös tytöt on päästettävä kouluun. Sanovat, että niin pitää olla lehmiä lypsämässä. Sanokaa minulle, kuka on määrännyt lehmien lypsäminen olevan naisten työtä. Sehän käy miestenkin voimille. Ja tehkää niin isot ladot, että niihin mahtuu kuivaa viljaa ja riihenpuintia. Ei tarvitse silloin kiirehtiä, eikä puida pyhäpäivinä. Se on hyvä, että tuo puimakoneen ääni kuuluu esimerkiksi Niemelänkylällä, niin kuin joku äsken sanoi, niin toiselta laitetaan toiselle. Niin siinä ei kyllä sallaa pääse puimaan. Varstolapuinti on kyllä sitten hiljaisempaa hommaa. Niin, että ei uusi tietäminen tarkoita uusia säätyjä. Jos olette lukenut minun kirjojani, niin tiedätte, että en minä pidä yleensäkään herroista, koska ne tekeytyy herroiksi muutenkin. Säädöt pitäisi pyyhkiä kokonaan pois Suomesta. Ihminen, se on paljon ilman lisiä ja ulkokuoria.
Yhdessä minun kertomuksessa sanottiin, että kun perheisä ei ollut töitä monessa ei ollut töitä omassa pitäjässä, niin se meni toiseen pitäjään. Mutta siellä se vangittiin ja tuotiin pois ja sakotettiin sitä, kun se oli toisessa pitäjässä käynyt töissä. Ei ne pitäjän rajat ole Raamatussa määrätty. Eikä niitä saa, eikä ne saa estää hyvää kehitystä. Onhan tämä seutukin ollut yhtä Kalajoen seurakuntaa niin pitkälle kuin itään Kalajokea on riittänyt.